Immonen siis epäonnistui edellisessä rankkarissaan, mutta onnistui sitten Masalskisia vastaan. Ja Konstantin Barulin täysin kirjoittamaton kortti vielä näissä rankkarikilpailuissa. Millä tavalla Immonen onnistuu ja onnistuu komeasti. Laittaa komeasti rystypuolelta kiekon reppuun. Ja siinä on ainakin avaus hieno Suomelta. Ja koko ajan tässä puhutaan näistä taiturimaisista venäläisistä. Nyt se sitten nähdään, millä tavalla Ilja Kovaltsuk vastaa tähän huutoon, kun Jarkko Immonen pistää rystyltä oikein kauniisti maalin kattoon. Kovaltsuk pääsi kolmannessa erässä läpi. Silloin Teemu Lassila oli parempi. Muistetaan, että Lassila oli omassa rankkarikilpailussaan mainio. Ja sitten kuulette, missä yleisön sympatiat tällä hetkellä ovat, mutta tämähän ei sympatiaottelu ole ollenkaan. Kovaltsukin kova vauhti ja kova veto. Ja Teemu Lassila pysäyttää kiekon komeasti ja näin ollen siitä ei ainakaan ratkaisua Venäjälle tule. Ja sitten Mikko Koivu, joka on onnistunut siis kaikissa ampumissaan rankkareissa. Näinköhän se jatkuu, nimittäin 3 onnistunutta rankkaria. Se on kova suoritus, se on kova prosentti, tämä on pelaajalle vaikea tehtävä ja Minnesota-mies tulee sieltä kovalla vauhdilla jälleen. On pistänyt rystyltä tähän mennessä, että nyt sitten kyllä se on selvää passin lihaa, kun Koivun poika tulee sieltä. Hän nostaa jälleen sinne yläputken alle ja peli ja tilanne on sillä tavalla, että 2 onnistunutta rankkaria Suomella. Ja nyt lyödään sitten joukkueen kapteeni Aleksei Morozoville kauheat paineet niskaan, koska nyt on tehtävä häkki. Muuten tämä homma on selvä. Ensin 3 ampujaa ja Aleksei Morozov joukkueen kapteeni. Ja katsotaan mihin hän pystyy Lassilaa vastaan. Ei pysty mihinkään, vaan Suomi vie komean voiton rankkareilla ja kentän kuningas on siellä. Hän on tällä kertaa Teemu Lassila sanan varsinaisessa merkityksessä. Kaveri lyödään häkkiin ajassa 4.37, kun Venäjä on saanut 2 nopeaa maalia ja sitten lyödään Lassila paikalle. Ja mitä tekee Lassila? Pelaa aivan hurmiossa koko ottelun siellä, torjuu Ovechkinin läpiajon, torjuu Kovaltsukin läpiajon, torjuu rankkarin Kovaltsukilta, torjuu rankarin Morozovilta. Mitä vielä kansa haluaa? Mitä kansa vielä haluaa? Kansa on saanut mitä kansa on pyytänyt. Suomi nousee 2-0 takaa-asemasta 2-2 tasapelin ensin ja nousee rankkarilla 3-2 voittoon. Ja nyt alkaa sitten tämä kova pekuleeraus, koska Suomi nousee siis, kun vielä katsotte tämän Morozovin rankkarin, Suomi nousee siis tässä lohkossa nyt voitollaan 10 pisteeseen. Tsekillä on 12 pinnaa, Suomella 10 pinnaa, Saksalla 8 pinnaa, Venäjä varma 4, sillä on 7 pinnaa, joten nythän tässä kaikki katseet kohdistuvat sitten Tsekki-Saksa-otteluun.